hyvät katsojat. Monet muistanevat menneiltä vuosilta Myrskyluodan Maija-TV-sarjan vuodelta 1976. Yleisradion tuottaman sarjan ohjasi Åke Lindman ja tunnusmusiikin sävelsi Lasse Mortensson. Ja tämä musiikkikappale jäi elämään sarjan ulkopuolellakin. TV-sarja on ruotsinkielinen ja sitä esitettiin myös Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa. Sarja on Suomessa esitetty televisiossa viimeksi vuosina 2007 ja 2015. Nyt Solar Films on tuottanut suurelokuvan, joka on myös pituudeltaan harvinaisen pitkä, jos puhutaan suomalaisista elokuvista. Tässä ohjelmassa kerron, millainen elokuva on kyseessä ja saamme kuulla elokuvan tekijöiden haastatteluita. Ole hyvä, Myrskyluodon Maija! Pörjemur. Visa mig min tillkommande. Visa mig en bild av min fästman. Visa mig min lycka. Maja, vi har gäster i hus. Jag vill inte att livet ska vara som det. Varför måste jag? Jag... Har sett ut ett ställe åt oss. Det är ett stormskär. Där får man vara som man vill. Men om man inga vill då? Myrskyluodon Maija on koskettava tarina vahvasta naisesta ja hänen kohtaamistaan haasteesta myrskyisellä saarella. Elokuva perustuu Anni Blomqvistin samannimiseen romaaniin ja sijoittuu 1800-luvun Suomen rannikkoseudulle. Nuori 17-vuotias Maija avioituu vasten tahtoaan kalastajamies Jannen kanssa. Hänen elämänsä Myrskyluodolla on täynnä haasteita ja vastoinkäymisiä. Kalastajan vaimona hän joutuu selviytymään miehensä pitkistä poissaoloista merellä ja huolehtimaan perheestään yksin. Maijasta on kuitenkin kasvanut lujatahtoinen ja itsenäinen nainen, joka ei pelkää tarttua toiveen karussa saaristossa. Maijalla ja Jannella on vahva yhteys sekä ajan myötä syventynyt rakkaus. Janne tukee vaimonsa pyrkimyksiä ja ymmärtää, että perheen vahvuus syntyy yhteisistä ponnisteluista. Onneksi olkoon, Myrskyluodon Maija on nyt valmis. Joo, kiitos, kiitos. Kuinka iso projekti se oli? Oliko se urasi vaikein tai isoin elokuva? Oh, joo, joo, ehdottomasti. Sehän nyt on selvä. Oli ihan valtava. No, miten se päätyi sun ohjattavaksi? Lähtöajatus tuli Jukka Helteeltä, joka sanoi, että hänen mielestään Myrskyluodon Maijasta pitäisi tehdä elokuva. Siitähän ei ole tehty elokuva. Ja mä en ollenkaan innostunut, mä en ymmärtänyt miksi. Mutta sitten jotain tapahtui ja mä näin unen ja sitten mä menin hakemaan sen kirjan ja sitten mä luin sen ja sitten mä tajusin, että tässä on mitä paras kehys jollekin sellaiselle, mistä mun ehkä pitäisi tehdä elokuva. Että ehkä mä oon nyt niin vanha, että mä uskallan tehdä tästä aiheesta elokuvan, joka on niin kuin yksinkertaisuudessaan rakkaus ja sen ilmenemismuodot ja ihmisen kasvu. Että, ja jumaluus tai hengellisyys ja sellaiset asiat, niin se tuntui juuri oikealta. Sitten mä vaan sanoin Jukalle, että jos mä saan, että mä muutin mieleni, jos mä saan tehdä tämän, jos mä saan tehdä oman versioni tästä ja sä luotat muhun, niin sit mä teen tän ja sit mä lähden tähän niinku urakkaan. Ja sit Jukka sanoi, että kyllä, ole hyvä vaan. Ja sitten siitä se sitten lähti, mutta siinä kesti kyllä 4 vuotta tai jotain sellaista ihan tosi kauan. Oli tosi haastavaa. This movie is about love. It's about... being who you are and to like continue to sort of live even though life can be tough sometimes. Have you been in Finland? Not much before this. I have been to like Åland before, but that was when I was a kid, and I've been to Finland to visit the Moomin land. I don't know where it is, but it was also when I was a child. So okay. This was the first time in my adult life. Yeah.
prepared myself in different ways. I studied the language, of course, as much as I could in 1 year before, 1 year ahead before we shoot the movie. And I was training sailing by my own. I have never done that before. So okay. There's a lot of these practical things that I have to do before. But the role as Janne, I was familiar with this guy from the first scene I read, because he has something, he's a dreamer. So there was something that touched me from the first page. So I kind of, you know, I knew him. So I just started, and when you start it, then the days goes by and the night goes by, you start to think about this character, and he was growing inside of me without knowing, you know? Mm. Pretty much like that. Myrskyluodon Maija on uusi suomalaiskansainvälinen elokuva, mikä on tehty, niin kerro omasta roolistasi, mitä näyttelit siinä? Mä näyttelen Maijan äitiä, ja, ja se on niin kuin käsikirjoituksen luettua, niin ajattelin, että no, mulla on siinä ehkä 3 päivää, ja olin tietysti kauhean otettu tästä tarjouksesta ja vastasin kyllä heti, mutta koska tämä tarina kiinnostaa mua. Mutta sitten mä olinkin siinä sitten aika paljon mukana, mutta hänhän ei hirveästi puhu. Jos saisit lyhyesti mainostaa elokuvaa, niin kerro, miksi se kannattaa nähdä? Tämä on suuri elokuva. Se on iso elokuva, ja se kertoo rakkaudesta ihanalla tavalla. Siinä on valtavasti visuaalista ihanuutta niissä kuvissa. Siellä on luonto on erittäin vahvasti läsnä. Ja sitten se on myöskin tarina naisen itsenäistymisestä ja kehittymisestä. Et se on niin kuin valtavan hieno tämmöinen kasvutarina myöskin. Kiitos paljon näistä sanoista. Låt Maja lyfta, hon är starkare än du tror. Vi ska fylla det här skär med små ansikten och händer och fötter. I hereby claim this territory in the name of Her Majesty. Vad händer med dig om du dödar mig? Hur kommer de att döda dig, Inga? I'm an animal. War does that to people. Det finns allt som jag älskar. Också det som inga längre finns. Du ska inga vara rädd, Maja. För vad då? För någon. Du ska inga vara rädd för någon. Myrskyluodon Maijan elokuvan päätähdet ovat ruotsalaisia näyttelijöitä Amanda Jansson ja Linus Troedsson. Elokuvan budjetti on suomalaisittain muhkea, 4,4 miljoonaa euroa. Minusta suuremman osan budjetista olisi voinut käyttää erikoistehosteisiin, esimerkiksi kohtauksiin, kun engelsmannit tulivat Myrskyluodolle. Eikö Suomesta löytynyt Maijan ja Jannen roolin suomalaisia näyttelijöitä? Minusta Alma Pöysti olisi ollut juuri sopiva Maijan rooliin. Heti perään sanon, että ei Amanda Janssonin suorituksessa ollut mitään moitittavaa, vaan oli jo upea suoritus, niin kuin Jannenkin rooli oli. Kuitenkin jossain syvällä sisimmässä tunsin, että nyt ei kuitenkaan päästy ihan asian ytimeen, sillä jos asut jossain luodolla karuissa olosuhteissa, niin sen pitäisi näkyä enemmän kasvoissa ja muussa habituksessa. Parasta koko elokuvassa on kuitenkin Lasse Mortensonin sävellys, jonka olisi kuulunut soida elokuvan herkimmässä kohtauksessa eikä lopputeksteissä, jolloin moni jo lähtee ulos teatterista. Rehellisesti sanoen odotin syvällisempää elokuvaa, jossa olisi voinut herkistyä hieman enemmän.
Alkuperäisessä sarjassa oli muun muassa Kotitalon palo sekä sudet, joita sai varoa, koska ne vaeltelivat ympäristössä. Erilaiset lisävastoinkäymiset olisivat tiivistäneet ja samalla nopeuttaneet tätä elokuvaa. Myrskyy luodon Maija on tarinaa tahdosta, voimasta ja rakkaudesta, jotka ovat jo sinänsä hyviä elokuvan aineksia. Tämä elokuva kannattaa nähdä sen pienistä puutteista huolimatta. Annan Maijalle ja Jannelle 3 tähteä. Mia Tervon uusi elokuva Ohjus on valittu Göteborgin elokuvafestivaalien pääkilpasarjaan tammikuussa ja kilpailee siellä ainoana suomalaisena fiktioelokuvana. Mia Tervon uusi elokuva Ohjus on valittu Göteborgin elokuvafestivaalien pääkilpasarjaan tammikuussa ja kilpailee siellä ainoana suomalaisena fiktioelokuvana. Tummasävyinen draamakomedia on saanut inspiraationsa 40 vuoden takaa, kun Inari järveen syöksyi vuonna 1984 neuvostoliittolainen ohjus. Oona Airolan tähdittämä elokuva saa kotimaan ensi-iltansa 2. helmikuuta 2024. Elonet Plus on ilmainen elokuvien suoratoistopalvelu. Suomeen on saapunut täysin uusi ilmainen elokuvien ja TV-sarjojen suoratoistopalvelu. Elonet Plus on kansallisen audiovisuaalisen instituutin tarjoama palvelu, joka sisältää suomalaisia elokuvia ja sarjoja, pääosin vuosikymmenten takaa. Palvelusta löytyy tällä hetkellä 400 pitkää elokuvaa sekä lähes 3000 lyhyt elokuvaa, ja sisältöä lisätään palveluun koko ajan lisää. Elonet Plussaa pyörittävä kansallinen audiovisuaalinen instituutti on opetus- ja kulttuuriministeriön alainen, valtion omistama laitos. Elonet Plussan sisältö on täysin ilmaista yksityiskäytössä, mutta kaupalliseen käyttöön sitä ei voi käyttää. Kouluissa ja päiväkodeissa sisältöä voidaan näyttää sellaisenaan, ellei jonkin yksittäisen elokuvan kohdalla erikseen tätä kielletä. Elonet Plus on tarjolla sekä verkkosivujen muodossa että mobiilisovelluksena. Kiitos taas tästä kerrasta ja ensi kerralla meillä on luvassa uusia elokuvia ja uusia tarinoita ja uutisia. Nähdään silloin. Moi moi!